Tervetuloa kuuntelemaan Psykopodiaa, podcastia, joka käsittelee psykologian eri aihealueita ja ilmiöitä. Psykopodian emäntä olen minä, työ- ja organisaatiopsykologian erikoispsykologi Nina Lyytinen. Tässä Psykopodian jaksossa keskustelen Meaningful Work Finland ry:n toiminnanjohtajan, organisaatiopsykologi Jaakko Sahimaan kanssa työn merkityksellisyydestä. Hän on Jaakko Sahimaa. Aika paljon organisaation sisällä tämä merkityksellisyys ja merkityksen johtaminen mun mielestä on viestintää. Luodaan sitä tarinaa, yhteistä narratiivia siitä, että mitä me ollaan tekemässä, miten tämä kaikki tekeminen liittyy siihen. Vastataan ihmisten miksi-kysymyksiin ja sitä kautta sitoutetaan ihmiset siihen yhteiseen missioon. Ja tämä on ehkä niin kuin organisaatiotasolla siinä ytimessä, kun me puhutaan työn merkityksellisyydestä. Tässä jaksossa kuulet muun muassa, mitkä asiat tekevät työstä merkityksellistä, onko työn merkityksellisyydellä eroa yksilö- ja organisaatiotasolla, miten työn merkityksellisyys on yhteydessä työhyvinvointiin ja miten työn merkityksellisyyttä voidaan lisätä yksilö- ja organisaatiotasolla. Tervetuloa organisaatiopsykologi Jaakko Sahimaa. Kiitos. Tässä jaksossa me keskustellaan työn merkityksellisyydestä, niin mitä työn merkityksellisyys tarkoittaa? No, työn merkityksellisyydellä tarkoitetaan usein tällaista, niin kuin puhutaan meaningful work -tutkimusperinteestä, missä puhutaan niin kuin yksilön kokemuksesta omaa työtä kohtaan ja siitä työn mielekkyyden ja merkityksellisyyden kokemuksesta. Ja aika vahvasti siihen liittyy nimenomaan tämä yksilön kokemusmaailma. Ja se ajatus siitä, että se oma työ on itselle mielekkään tuntuista, siinä pystyy hyödyntämään omaa osaamistaan, tekemään omien arvojensa mukaista työtä ja edistämään semmoisia päämääriä, jotka kokee tärkeiksi ja arvokkaiksi. Yksi tapa määritellä tätä merkityksellistä työtä on suomalaisten Frank Martelan ja Anne-Birgitta Bessin näkökulma, että se työn merkityksellisyys koostuu kolmesta asiasta, että arvokkuudesta, että se työ itsessään on arvokasta, ja sitten oikeastaan tämän arvokkuuden alakategorioina on ajatukset itsensä toteuttamisesta ja hyvää tuottavasta päämäärästä. Ja tämä on mun mielestä aika hyvä kiteytys siitä, että se työ itsessään on arvokasta, sä pääset toteuttamaan itseäsi, ja sitten sen työn kautta edistetään jotain hyvää ja hyväksi koettua päämäärää. Voiko tämmöistä tehdä kaikissa työtehtävissä? No, kyllä tämä työn merkityksellisyys on semmoinen teema ja semmoinen asia, mitä mä uskon, että se koskettaa meitä kaikkia. Mutta samaan aikaan pitää olla realisti ja kyllä me tutkimuksissa havaitaan, että tämmöiset asiantuntijatehtävät ja niin kuin tämmöistä tietotyötä tekevät ihmiset usein kokee sen oman työnsä merkityksellisemmäksi. Mutta sitten toisaalta meillä on hienoja esimerkkejä siitä myös, että miten tämmöistä duunariduunia tai liukuhihnaduunia pystytään muokkaamaan merkityksellisemmäksi monellakin tapaa. Ja ehkä siinä on hyvä nähdä tässä merkityksellisyydessä muutama eri taso. Toisaalta me puhutaan siitä yksilön kokemuksesta, siitä oman työn mielekkyydestä. Eihän me joka päivä toivottavasti ainakaan jouduta kysymään itseltämme, että onko tämä työ nyt merkityksellistä, vaan se on enemmän se kysymys siitä, että miten se työ sujuu ja onko se mielekkään tuntusta. Ja sitten ehkä isossa kuvassa kyse on siitä työn vaikuttavuudesta ja siihen ehkä liittyy ne kysymykset merkityksellisyydestä, että mitäs päämääriä mä tällä työlläni saan aikaiseksi. Että kyllä ehkä yksilötasolla arkisen työn puurtamisen keskellä keskeinen on nimenomaan se työn sujuvuus ja työn mielekkyyden kokemus. Ja kyllä mä uskon, että jokaista työtä pystytään tästä näkökulmasta tuunaamaan ja muokkaamaan, kehittämään mielekkäämmäksi, sujuvammaksi, semmoiseksi, missä otetaan huomioon tämmöiset perustavanlaatuiset
tutkimukseen pohjautuvat tiedot siitä, että miten, millainen työ on yksilön hyvinvoinnin ja myös sen tuottavuuden kannalta niin kuin järkevästi organisoitua. Ja eroaako kutsumus ja työn merkityksellisyys jollakin tavalla? No joo, kyllä niissä on niin kuin vivahdeero. Me tiedetään, että kun me tarkastellaan tätä työn merkityksellisyyttä vähän eri tasoilla ja yksi tämmöinen malli tai yksi taso jaottelu, mitä mä itse käytän, on se, semmoinen, että puhutaan yksilötasolla tästä työn merkityksellisyydestä, sitten voidaan puhua yhteisöllisellä tasolla, tiimitasolla, sitten voidaan puhua organisaatiotasolla, yhteiskunnallisella tasolla ja siitä vielä isompiin sfääreihin, jos me mennään niin ehkä globaalilla ja tämmöisellä universaalilla tasolla. Ja nyt kun me puhutaan tästä universaalista tasosta, missä keskeistä on muun muassa tämmöiset kysymykset eettisyydestä ja tämän tyyppisistä asioista, niin sillä tasolla me myös havaitaan, että ihmiset, joilla on jonkinlainen uskonnollinen, hengellinen, henkinen vakaumus, kokee sen oman työnsä merkityksellisemmäksi keskimäärin. Ja se liittyy just tähän kokemukseen kutsumuksesta ja siitä ajatuksesta sen oman tekemisen, oman toimintansa ja ehkä oman elämänsäkin voi liittää vielä ehkä asteen isompaan kokonaisuuteen ja isompaan tarinaan. Eli siinä mielessä tämä kokemus kutsumuksesta ja merkityksellisyydestä liittyy vahvasti toisiinsa. Ja sitten samaan aikaan on todettava, että ehkä täällä länsimaissa ja meillä eurooppalaisessa suomalaisessa kulttuurissa on vähän vaikea ehkä puhua tästä kutsumusteemasta, etenkin kun, jos se saa tämmöisen henkisen ja hengellisen klangin. No mites sitten se, että minkälaiset asiat tekee siitä työstä merkityksellistä? Tämmöinen pioneeriteoria tähän työn merkityksellisyyden teemaan liittyen on tämmöinen 70-luvulla luotu job characteristic theory, jossa nostetaan oikeastaan 5 keskeistä tekijää, jotka vaikuttaa siihen työn merkityksellisyyden kokemukseen. Ensimmäinen on tämmöinen niin kuin riittävän laaja mahdollisuus käyttää sun omaa osaamistasi. Eli että se työtehtävät on siinä määrin vaihtelevia, että sä pääset käyttämään riittävän laaja-alaisesti sun osaamista. Ja sitten voidaan nyt vastapaino nähdä, että hyvin monotoninen työ usein koetaan, että se ei ole mielekästä ja merkityksellistä. Eli riittävän laaja-alaiset työtehtävät, jossa ihminen pääsee omaa osaamistaan hyödyntämään riittävällä niin kuin laajuudella ja toisaalta kehittämään sitä. Toinen tekijä sit on tämä ajatus tämmöisestä siitä työtehtävien sisällöllisestä mielekkyydestä, ehkä vähän vaikeasti sanotettu ja suomennettavissa, mutta se ajatus, että voi tehdä työtehtäviä ja kokonaisuuksia alusta loppuun. Sä näet, että ne sun työtehtävät ikään kuin make sense. Sä voit jonkun prosessin viedä alusta loppuun asti ja sitä kautta se on merkityksellistä ja sä näet sen työn vaikutuksen ja merkityksen. Ja tästä on hienoja esimerkkejä siitä, että miten esimerkiksi erilaisissa tehtaissa liukuhihnallakin sen sijaan, että se yksi tekijä laittaa vaan sitä yhtä ruuvia jatkuvasti kokoonpanolinjastolla, niin laajennetaankin sitä työnkuvaa niin, että hän voi jonkun semmoisen osakokonaisuuden tehdä alusta loppuun, jolloin se on tyydyttävämpää yksilön näkökulmasta. Sitten kolmas tekijä on nimenomaan, liittyy osittain tähän samaan, mutta se ajatus siitä työn vaikuttavuuden näkemisestä sitten vielä isommassa kuvassa, eli se lisäarvo, minkä se työ tuottaa, on se sitten asiakkaille tai kelle se nyt lisäarvoa tuottaakaan, eli sen työn vaikuttavuuden näkeminen. Ja sitten 2 muuta tekijää on tämmöinen autonomia, eli hallinnan tunne ja semmoinen vaikutusmahdollisuudet ja sitten toisaalta palaute ja palautteen saaminen, mikä taas antaa sulle feedbackia siitä, että mikä se sun työn vaikutus ja lopputulos on ollut. Et tämmöiset 5 tekijää, tämmöinen pioneeriteoria, job characteristic theory nostaa niin kuin esille. Niin, että nämä on myös semmoisia aika keskeisiä tekijöitä, kun katsotaan työhyvinvointia. Kyllä, ja kyllä me tiedetään tutkimuksista ihan selkeästi, että kokemus työn merkityksellisyydestä, se lisää yleistä työtyytyväisyyttä ja työhyvinvointia, se lisää työtehokkuutta, se lisää
työpaikkaan sitoutumista ja siihen omaan työtehtävään sitoutumista, ja sitten se lisää tämmöistä, puhutaan niin kuin organisaatiokansalaisuudesta, eli semmoista käyttäytymistä työyhteisössä, jota sulta ei oikeastaan vaadita, mutta sä ikään kuin haluat antaa itsestäsi isomman panoksen kuin mitä sulta edellytetään, ja se lisää sitten taas sitä työn tuottavuutta ja toisaalta myös sitä työyhteisön yhteen hiileen puhaltamista, kun havaitaankin, että sä kenties autat muita ja annat oman panoksesi siihen yhteisten tavoitteiden edistämiseen. Eli paljon tämmöisiä positiivisia vaikutuksia me tiedetään jo tämän hetken tutkimuksen pohjalta työn merkityksellisyydestä, ja tutkimustyö vaan jatkuu. Hyödynnetäänkö työn merkityksellisyyteen liittyviä kyselyitä jotenkin työhyvinvoinnin mittaamisessa? Aika vähän vielä Suomessa. Se on ollut mielenkiintoista, että ainakin kaksi organisaatiota, jossa itse olen työskennellyt, niin on siinä aikana, kun itse olen siellä työskennellyt, niin ottanut näitä kysymyksiä omiin patteristoihinsa, mihin on pienellä panoksella itsekin pystynyt olemaan myötä vaikuttamassa, ja sille on tyytyväinen, että suomalaisissakin kentässä pikkuhiljaa näitä niin kuin asioita aletaan kartoittamaan. Ja maailmalla me tiedetään, että on niin kuin tämmöisiä akateemisessa käytössä olevia mittaristoja. Ehkä tunnetuin on tämmöinen Work and Meaning Inventory, ja sitä käytetään ennen kaikkea akateemisissa piireissä, jonkun verran sitten toki myös enemmän kaupallisissa piireissä. Mutta kyllä musta tuntuu, että tämä työn merkityksellisyyden ja työtehtävien mielekkyyden kysymykset pikkuhiljaa on ujuttautunut ja ujuttautumassa tämmöisiin erilaisiin sekä tutkimuskäytössä että kaupallisessa käytössä oleviin työhyvinvoinnin mittaristoihin. Ja yksi syy siihen on se, että kun me kysytään ihmisiltä kaikista tärkeimpiä asioita, kaikista merkityksellisimpiä asioita työhön liittyen, niin kysely kuin kysely, niin melkeinpä siellä ykkösenä on ne mielekkäät työtehtävät. Ja sitten siellä on usein se työyhteisö ja sitten monia tämmöisiä asioita. No, palkka tulee sitten usein siinä top vitosessa ainakin, mutta kyllähän se niin kun me työstä puhutaan, niin kyllä ne mielekkäät työtehtävät ja jossain määrin sitten myös se niiden työtehtävien merkityksellisyys ja ison kuvan vaikuttavuus on siellä niin kärkipäässä. Ja silloin, jos työ on merkityksellistä, niin onko palkka vähän enemmän sivuseikka? No, tietyllä tavallahan tämmöinen narratiivi on aika niin kuin vahvasti pesiytynyt meillekin, että jos sä saat tehdä semmoista kutsumustyötä, niin sit sillä palkalla ei ole väliä. Ja helpostihan me tällä argumentilla sitten, no esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan monia ammatteja, hoitoalan, hoiva-alan ammatteja, niin kuin poljetaan niitä palkkoja. Eli sinänsä se ei saisi olla argumentti siihen, että palkkoja poljetaan, jos työ on hirveän merkityksellistä ja mielekästä. Mutta valitettavasti se näin joillain tietyillä aloilla ainakin tuntuu olevan. Ja sitten samaan aikaan on pakko todeta, että meillä on näitä tiettyjä stereotypioita siitä, että mikä on merkityksellistä ja mielekästä työtä. Ja siitä herää se kysymys, että no entäs, kukas hoitaa ne vähemmän mielekkäät, vähemmän merkitykselliset työt yhteiskunnassa, jos kaikki alkaa nyt vaan intopiukeena etsimään merkityksellistä työtä. Ja sitten todellisuudessa kumminkin ihmisten motivaatiorakenteet on niin yksilöllisiä, niin erilaisia, että ihmiset kiinnostuu hyvin erilaisista työtehtävistä, ja se kokemus siitä merkityksellisyydestä on hyvin yksilöllinen, ja se suuntautuu siis se motivaatio hyvin erilaisiin työtehtäviin. Tämä on yksi näkökulma, ja toinen on sitten se, että oikeastaan oli se duuni mikä tahansa, mitä sä teet, kun sä paneudut johonkin asiaan, sä pikkusen kerrallaan, askel kerrallaan sä ikään kuin sitoudut siihen vähän enemmän. Se tuottaa askel kerrallaan enemmän semmoista tunnearvoa sulle. Siitä tulee entistä merkityksellisempää sulle henkilökohtaisella tasolla. Ja näin ollen, kun me puhutaan merkityksellisestä työstä, niin me ei välttämättä puhuta niinkään siitä, että mitä sä teet, vaan me puhutaan eri tasoilla. Ehkä tämä kysymys ainakin siitä, että miksi tekee sitä, mitä tekee, nousee hirveän keskeiseksi.
No onko sitten eroa työn merkityksellisyydellä yksilötasolla versus niin kuin organisaatiotasolla? No tämä on oikeastaan semmoinen äärimmäisen hyvä näkökulma, mistä mä oon itsekin kiinnostunut. Tavallaan psykologin näkökulmasta alun perin on ollut kiinnostunut ja tutustunut tähän nimenomaan tähän meaningful work-tutkimusperinteeseen, mikä katsoo aika paljon sitä yksilön näkökulmaa. Ja sitten kumminkaan isossa kuvassa se ei ole välttämättä hirveän hedelmällinen ja hyvä tie, jos me pyritään vaan optimoimaan ja maksimoimaan yksilöiden kokemusta siitä työn merkityksellisyydestä. Se on tämmöinen turhan individualistinen näkökulma johtaa turhan individualistiseen maailmaan. Ja meidän pitäisi katsoa tätä niin kuin systeemitasolla. Ensinnäkin tiedetään, että kaikki merkityksellisyys ja merkitykset syntyy aina osana jotain suurempaa, osana jotain yhteisöä. Ja jos me puhutaan niin kuin organisaatiotasolla työn merkityksellisyydestä, niin siinä keskiöön tulee ehdottomasti se organisaation missio ja sen mission johtaminen, mission viestiminen, mikä se on se meidän perustehtävä. Ja tietyllä tavalla viime aikoina ollaan paljon alettu puhumaan myös tästä purposesta, mikä se on se meidän organisaation olemassaolon tarkoitus, kun mennään yhteiskunnalliselle tasolle, niin mitä yhteiskunnallista aukkoa me ollaan omalla toiminnallamme organisaationa täyttämässä. Ja nyt se keskeinen kysymys on ikään kuin se, että millä me saadaan ihmiset mukaan siihen yhteiseen missioon. Aika paljon se on, tai mä oon kuvaillut sitä usein näin, että se merkityksen johtaminen organisaatiotasolla, se on toisaalta yksilöiden motivaation johtamista ja se on sen mission johtamista. Ja tuossa myöhemmin tänä vuonna on menossa viestinnän alan järjestön tapahtumaan puhumaan tästä merkityksellisyydestä, ja se on oikeastaan hyvä foorumi puhua tästä, koska aika paljon organisaation sisällä tämä merkityksellisyys ja merkityksen johtaminen mun mielestä on viestintää. Et luodaan sitä tarinaa, yhteistä narratiivia siitä, että mitä me ollaan tekemässä, miten tämä kaikki tekeminen liittyy siihen, vastataan ihmisten miksi-kysymyksiin ja sitä kautta sitoutetaan ihmiset siihen yhteiseen missioon. Ja tämä on ehkä niin kuin organisaatiotasolla siinä ytimessä, kun me puhutaan työn merkityksellisyydestä. Onko sillä vaikutusta niin kuin merkityksellisyyden johtamisessa tai rakentamisessa niin kuin organisaation koolla? Kyllähän me tiedetään, että puhutaan, että noin 80-100 hengen välissä menee semmoinen yläraja tämmöisillä heimomaisilla organisaatioilla. Ja sitten sen jälkeen me usein aletaan tarvii enemmän tämmöisiä rakenteita ja raameja, ja sitä kautta usein se ihmisten niin fyysinen kuin henkinenkin etäisyys kasvaa, mikä tuottaa totta kai haasteita myös sitten tämmöiselle niin kuin motivaation ja merkityksen johtamiselle ja sille, että se yhteinen story pysyy yhteisenä storina. Eli sinänsä varmasti se on niin kuin haastekertoimet kasvaa, mitä isommaksi organisaatioksi mennään. Mutta sitten samaan aikaan ei sen pitäisi olla, eikä se monien niin kuin esimerkkienkään mukaan ajateltuna, ei se ole siitä organisaation koosta loppujen lopuksi kiinni, vaan enemmän se on siitä, että miten sitä organisaatiota johdetaan ja nähdäänkö nämä asiat merkityksellisinä ja tärkeinä. Ja oikeastaan niin kuin tämän merkityksen johtamisen näkökulmasta, oli sitten iso organisaatio tai pieni organisaatio, niin voidaan ajatella tai puhutaan tämmöisestä niin kuin kolmesta eri teemasta tai aihealueesta. Yksi on se työtehtävien merkityksellisyys. Siitä vähän jo puhuttiinkin, että miten niitä työtehtäviä tuunataan, muokataan. Puhutaan tämmöisestä job designista ja organization designista. Ja se koskettaa nimenomaan tätä työtehtäviä. No sitten toinen asia on sen työyhteisön merkityksellisyyden boostaaminen ja lisääminen. On hirveän tärkeä rooli sillä organisaatiokulttuurilla ja sillä yhteisöllä, jossa sitä työtä tehdään. Sama duuni jossain toisessa organisaatiossa voi olla hirveätä pakkopullaa, tuntua täysin merkityksettömältä, ja sitten toisessa organisaatiossa se sama duuni onkin uskomattoman motivoivaa, mielekästä, merkityksellistä.
Eli siinä tulee esiin se niin kuin yhteisön tärkeys. Ja sitten kolmas tekijä on tämmöinen, se on taas näitä vaikeita suomennoksia, mutta ajatus tämmöisestä niin kuin transcendenssista, eli ikään kuin itsensä ylittämisestä, ja se ei tarkoita nyt itsensä ylittämistä niin, että annan ikään kuin suuremman panoksen itsestäni kuin normaalisti, vaan enemmän semmoinen kokemus siitä, että sä kuulut osaksi jotain itseäsi suurempaa, ja tietyllä tavalla se ajatus, että osana tätä työyhteisöä toimiessa mä saan ikään kuin selityksiä ja pystyn liittämään tämän oman pienen panokseni tämmöiseen isompaan storyin ja isompaan narratiiviin, ja sitä kautta ikään kuin palaset loksahtaa kohdilleen. Ja avaa vielä vähän sitä, että mitä organisaatio hyötyy siitä, että ihmiset siellä kokevat työnsä merkitykselliseksi? No jos me lähdetään ikään kuin negaation kautta, niin ja uhkakuvien kautta, niin me havaitaan työelämässä tällä hetkellä, että merkityksellisyyden kokemus niin Suomessa kuin kansainvälisestikin on lisännyt niin kuin kiinnostusta. Ihmiset tällä hetkellä kaipaa tätä merkityksellisyyttä. Siihen on paljon yhteiskunnallisia syitä. Yksi selitysmalli Suomessa ehkä on tämä, että tämmöiset perinteiset arvot, kotiuskonto ja isänmaa on menettänyt merkitystään, ja ihmiset etsii elämälle ylipäänsä enemmän merkitystä. Ja sitä kautta yksi luonteva tapa on nimenomaan, että työelämästä haetaan sitä vastauksia ja merkityksellisyyttä. Ja nyt organisaation näkökulmasta, jos sä et pysty tarjoamaan sitä merkityksellisyyttä ja merkityksellistä työtä, niin joku kyllä tarjoaa sen näille työntekijöille ja saa heidät vedettyä mukaan omiin menestystarinoihinsa. Ja tämä on niin kuin yksi näkökulma, että jos sä et organisaationa ole tarjoamassa merkityksellistä työtä, niin joku muu sitä kyllä tarjoaa ja vie ne parhaat tekijät. Ja sitten toisaalta me tiedetään, puhutaan tämmöisestä service profit chain -mallista, joka on tämmöinen Harvard Business Reviewssä esitelty malli, joka osoittaa sen, että miten ne panostukset siihen työntekijäkokemukseen ja siihen sisäiseen laatuun siellä organisaatiossa tiettyjen lenkkien kautta pikkuhiljaa vaikuttaa esimerkiksi niin kuin asiakkaiden tyytyväisyyteen, sitä kautta siihen asiakkaiden pysyvyyteen ja sinne profittiin ja tuottoon, jota me saadaan. Eli meillä on niin kuin tämmöisiä tutkittuja malleja, joista me tiedetään, että se merkityksellisyys, se sitouttaa, se lisää sitä tuottavuutta ja näitä kovia asioita. Vaikka me lässytetään tämmöisistä pehmeistä psykologisista asioista, merkityksellisyydestä ja muusta, niin sitten pikkuhiljaa tiettyjen lenkkien kautta se sitten näkyy myös siellä viivan alla, mikä kumminkin, kun me yritystoiminnasta puhutaan, niin se on se yksi keskeisimpiä niin kuin päämääriä. Ja nyt jos joku yritysjohtaja, esimies kuuntelee tätä, niin mitä hän voi tehdä lisätäkseen työn merkityksellisyyttä? Kyllä mä lähtisin niin kuin organisaatiotasolla sen yhteisen storin luomisesta ja tavallaan sen uudelleen sanottamisesta. Et paljon just ollaan alettu puhumaan tästä purposesta ja tietyllä tavalla sen hahmottamisesta ja sanottamisesta, että mitä varten me ollaan olemassa. Ollaanko me pelkästään sitä tuottoa ja rahaa varten? Onko meillä joku muukin päämäärä, mitä me halutaan tähän maailmaan tuottaa? Ja sanoisiko näin, että mä sanoin, että suurin osa ihmisistä on semmoisia, että motivoituu huomattavasti enemmän muun tyyppisistä päämääristä kuin pelkästään niistä luvuista siellä Excelissä. Ja tämä on semmoinen asia, mikä varmasti siellä niin kuin organisaatioiden ylimmässäkin johdossa on hyvä ymmärtää, että jos me halutaan motivoida ihmisiä, niin se Exceleiden vilauttelu ja näyttäminen ei ole se paras tapa motivoida ja saada ihmisistä semmoista inhimillistä tehokkuutta irti. Eli kyllä mä sanoisin, että se tietyllä tavalla sen yhteisen storin luominen ja tietyllä tavalla tähän liittyy hyvin vahvasti myös sitten tämmöiset organisaation arvojen ja sen kulttuurin luominen ja työstäminen. Yksilötasolla on varmaan hyvä lähteä siitä niin kuin ihan työtehtävien tuunaamisesta ja sen miettimisestä semmoisesta job designista, että miten niitä työtehtäviä
luodaan mielekkäämmäksi ja mitä sillä tasolla voidaan tehdä. Sitten ehkä keskeinen taso, etenkin jos puhutaan isosta organisaatiosta, niin sitä ei ihan sormia napsauttamalla koko organisaatiota muuteta, niin on hyvä lähteä niistä tavallaan tiimitasolta, sieltä matalan kynnyksen ruohonjuuritasolta liikkeelle, koska me tiedetään sitten taas, että hyvin toimivat tämmöiset huipputiimit levittää myös ympärilleen sitä samanlaista mentaliteettia ja samanlaista niin kuin suorittamista. Eli siinä mielessä voi olla järkevämpää lähteä jopa sieltä suunnasta samanaikaisesti liikkeelle. Ei ehkä hirveän konkreettisia vastauksia tässä niin kuin, mutta tietyn tyyppisiä ajatuksia ainakin siitä, että mitä organisaatiossa voidaan lähteä tekemään. Ja kyllä mä pakko on todeta se, että vaikka tästä merkityksellisyysteemasta tässä vaiheessa ja tällä hetkellä paljon puhutaan, niin aika vähän Suomessa tai maailmallakaan on sitten oikeasti niitä tahoja, jotka aktiivisesti tämän teeman parissa niin kuin auttaa organisaatioita ja yksilöitä konkreettisesti eteenpäin. Ja tämä on toisaalta mun semmoinen henkilökohtainen missioni, että kaikki, mitä tässä maassa Suomessa tapahtuu tämän merkityksellisyysteeman ja purpose-teeman ympärillä, niin itseä kiinnostaa olla siinä kaikessa mukana. Ja tavallaan tässä on niin kuin eri tasoja, joilla erilaisia palveluita olisi tarpeen tuottaa ihan sinne ylimmälle johdolle, yksilöille ja johtoryhmille, HR-johdolle, yksittäisille esimiehille, tiimi-coachingia, yksilöiden coachingia, ihan tämmöisestä sitten toki myös niin kuin sen purposen sanottamista ja sen yhteisen storin ja narratiivin sanottamista ja erilaista konsultointityötä. Et siinä on monta tasoa, joihin erilaisia interventioita ja niin kuin palveluita olisi tarpeen lähteä rakentamaan. Ja onko yritysjohdolle ja esimiehelle jotakin, mistä he voi pyytää tämmöiseen apua? Voiko esimerkiksi sua konsultoida tämmöisessä? Mieluusti voi. Ja tällä hetkellä itse asiassa monella tasolla kehitelläänkin tai kehitetäänkin tähän erilaisia palveluita lähtien tämmöisestä ryhmäcoaching-tyyppisistä ja sitten myös erilaista konsultointityötä on tullut tehtyä ja toki niitä konseptoidaan entistä enemmän myös. Miten niitä tämän tyyppisiä haasteita organisaatiotasolla voidaan lähteä ratkaisemaan? Puhuitkin jonkun verran tuosta työn tuunaamisesta, mutta sitten jos on tämmöinen yksilö, joka ei koe omaa työtä merkitykselliseksi ja ei ole tai kokee ainakin, ettei ole mahdollisuus tuunata sitä työtä, ei saa siihen esimerkiksi tukea, niin miten voi lisätä oman työn merkityksellisyyttä yksilötasolla? No valitettavasti taas yksi narratiivi, joka helposti kulkee, on se semmoinen, että olin ison korporaation rattaissa ja olin yksi ratas sitä koneistoa ja sitten päätin lähteä etsimään merkityksellistä työtä ja aloin yksityisyrittäjäksi tai joku tämmöinen, niin kuin, tämä on aika tyypillinen tämmöinen story. Ja se on yksi tapa. On pakko myöntää, että välillä se paras tapa löytää merkityksellistä työtä on se, että sä etit sitä jostain muualta. Ja se on mun mielestä, se on ihan fine. Ja mun mielestä tietyissä tilanteissa pitää jopa rohkaista ihmisiä siihen, että jos tämä työ ei tunnu sulle merkityksellistä ja jos sä oot kipuillut sen kanssa hirveän kauan, niin on järkevämpää tehdä niitä radikaalejakin päätöksiä ja muutoksia. Mutta tämä ei saa olla ja tämä ei voi olla se ainoa niin kuin ratkaisu, koska maailma pyörii kumminkin isojen korporaatioiden ympärillä ja isojen organisaatioiden ympärillä, ja mun mielestä olisi pelottavaa ajatella, että sitä merkityksellistä työtä löytyy vaan jostain niiden ulkopuolelta. Ja siinä mielessä on hirveän tärkeää se, että miten, vaikka sä olisit pieni osanen jotain korporaatiota ja se yksi ratas siellä koneistossa vain, niin miten sitä työtä voisi tuunata merkityksellisemmäksi. Tämä työn tuunaamisteemaanhan siihen liittyy kolme näkökulmaa, että on se itse työtapojen tuunaaminen, tehdä uudella tavalla niitä, sitten on toisaalta tämmöinen sosiaalisen tason tuunaaminen, että ikään kuin tekee vähän ehkä uudenlaisten ihmisten kanssa tai mitä siinä niin kuin sosiaalisissa suhteissa voikaan tuunata, ja sitten kolmas on se omien asenteiden ja oman näkökulman muuttamisen taito ja sen tuunaaminen. Mutta sitten ehkä niin kun yksi näkökulma on myös se, että
fakta on tämä, että työelämä on niin kompleksista ja monimutkaista, ja semmoiset merkitysketjut on kasvanut aika isoiksi. Että se yksittäisen työntekijän työtehtävien merkityksellisyys loppujen lopuksi on oikeasti aika pieni. Ja silloin kenties kannattaakin pyrkiä näkemään ja katsomaan sitä merkityksellisyyttä taas isommassa kuvassa. Ei sitä, että mitä minä saan aikaiseksi, vaan enemmän sitä, mitä me yhdessä saadaan aikaiseksi. Ja silloin se on jotenkin, se on paljon rakentavampaa taas isossa kuvassa, että mä en ole vaan optimoimassa sitä omaa merkityksellisyyden kokemusta ihan vaan, koska se on kiva tunne, vaan sitten kyllä meidän pitää kumminkin loppujen lopuksi puhua siitä, että mikä se on se todellinen vaikuttavuus sillä työllä. Ja kaikista isoin vaikuttavuus ja merkityksellisyys me saadaan aikaiseksi tekemällä yhdessä asioita osana jotain isompaa kokonaisuutta. Ja tässä tulee taas tämä tasapainottelu sen yksilön mielekkyyden kokemuksen kanssa ja sitten sen ison kuvan vaikuttavuuden. Ja sitä on hyvä pohtia itseltään, että kumpaa sillä merkityksellisyydellä ikään kuin hakee tai tarkoittaa ja miettiä sitä. Että totta kai on tärkeää, että sitä yksilön kokemusta siitä oman työn mielekkyydestä pystytään parantamaan, koska se ei ole kestävä tapa työskennellä, jos sä oot hirveän kyrsiintynyt ja kyyninen ja et tykkää siitä työstäsi. Silloin susta ei semmoista inhimillistä potentiaalia saada parhaalla mahdollisella tavalla ulos. Mutta ehkä tämä näkökulman muuttamisen taito ja ainakin sen kysyminen, että onko nyt kyse siitä, että eikö se mun työ ole merkityksellistä, eikö me oikeasti saada sillä työllämme asioita aikaiseksi, vai onko se vaan se, että kun mä katson vähän liian pienessä mittakaavassa, niin se työ ei ikään kuin mulle tunnu mielekkäältä. Sä oot puhunut tästä organisaation tarinan rakentamisesta yhtenä keinona, niin voisit sä kertoa meille jonkun onnistuneen tarinan työn merkityksellisyyden lisäämisestä ja mielellään todellisen? Joo. Yksi tarina, ja tämän on voinut moni kuullakin, tämä ei ole omakohtainen tarina, mutta tämä on kollega Amerikasta, Adam Grant, niminen organisaatiopsykologi, tutki, taisi olla Michiganin yliopistossa, call centerin työntekijöitä. Siellä oli siis call center, jonka työntekijöiden tehtävänä oli kerätä rahoitusta yliopistolle, ja he soitti vanhoja yliopiston opiskelijoita, alumneja läpi, ja keräsivät rahoitusta yliopistolle. Ja tässä porukassa oli iso ongelma, että työ ei tuntunut hirveän motivoivalta, ja työntekijävaihtuvuus oli hirveän suurta. No, tämä Adam Grant meni paikalle, tutkaili vähän tilannetta ja siellä tehtiin tämmöinen interventio, jossa yksi tämmöisen stipendillä jatko-opintojaan tekevä Will-niminen jatko-opiskelija tuli paikan päälle. Ja tämä call centerin porukka oli jaettu kahtia. Toinen porukka jatko työtään ihan normaalisti ja toinen porukka kuuli 5 minuutin puheenvuoron tältä Williltä siitä, että mitä tämä teidän työ merkkaa mulle. Te mahdollistatte omalla työllänne sen, että mä voin tehdä tutkimustyötä, mä saan tehdä sitä omaa intohimoani toteuttaa, ja teidän työ on äärimmäisen arvokasta sen kannalta. Ja jos lähtötilanne oli se, että tässä työyhteisössä 3 kuukauden välein koko henkilöstö oli vaihtunut, eli oltiin aika niin kuin kriisin partaalla, niin päädyttiin siihen tilanteeseen, että tämä kontrolliryhmä, johon Will ei ollut mennyt puhumaan, niin työtehokkuus ja muu jatku samanlaisena. Ja sitten tässä koeryhmässä havaittiin, että kuukauden mittaussyklin osalta puhelimessa vietetty aika oli kasvanut 142%, ja yliopistolle sisään tulevien varojen määrä oli lisääntynyt 171%. Tämä on aika radikaali esimerkki siitä. Tämä oli 5 minuutin pieni puheenvuoro, narratiivi siitä, että mikä se teidän työn merkitys on. Ja totta kai tässä niin kuin herää se kysymys, että mitäköhän ihmettä ne
teki aikaisemmin siellä työssä, jos ne 142% pystyi sitä omaa työtehokkuuttaan ja puhelimessa vietettyä aikaa lisäämään, mutta tarina ei kerro sitä. Mutta tämä on mun mielestä hieno tarina kumminkin, että pienillä asioilla me pystytään sitä merkityksellisyyttä luomaan. Ja sitten toinen tarina, se ei välttämättä kerro, että miten sitä merkityksellisyyttä ollaan pystytty lisäämään, mutta se kertoo siitä, että miten henkilökohtaisista asioista näissä jutuissa on kyse. Tämä on itse asiassa tosi tarina Suomesta, ja jos sen ihan väärin on ymmärtänyt, niin Valion tehtaalta kerrotaan tarina, että jäätelötehtaalla oli ajateltu tehdä työn kiertoa ja laajentaa siis työntekijöiden työtä, tehdä siitä vähän vähemmän monotonista. Ja päätettiin, että tuuttilinjaston ihmisiä siirretään puikkolinjastolle ja puikkolinjaston ihmisiä tuuttilinjastolle. Ja yksi keski-ikäinen nainen sitten sieltä puikkolinjastolta nousi kapinaan tätä työjärjestelyä kohtaan, että hän ei suostu menemään tuuttilinjastolle. Ja työjohto lähti sitten selvittelemään ja kyselemään, että minkä takia. Tämä reaktio vaikutti niin kuin ylikorostuneelta niihin toimenpiteisiin nähden, mitä oli tapahtumassa. Ja keskustelujen jälkeen selvisi, että tämä nainen oli useamman 10 vuoden ajan motivoinut itseään siihen työhön, kenties melko monotoniseen, ei välttämättä hirveän merkitykselliseltä tuntuvaan tai ulkopuolelta merkitykselliseltä näyttävään työhön. Hän oli motivoinut sillä ajatuksella, että ei tämä työ aina mulle niin kuin iloa ole, ei tämä hirveän mielekästä aina ole, mutta ainakin mä saan olla tekemässä mun lasteni lempijäätelöä. Ja Eskimo puikko sattui olemaan se lasten lempijäätelö, ja se oli se ikään kuin merkityksellisyyden lähde tälle naiselle, hyvin henkilökohtainen, mikä toi sen motivaatio ja mielekkyyden merkityksen siihen tekemiseen, mitä hän oli tekemässä. Ja mun mielestä tässä on hyvä osoitus siitä, että samaan aikaan meidän pitäisi pystyä luomaan semmoista yhteistä storia, yhteistä tarinaa ja sitten ottamaan kumminkin huomioon myös ne yksilöiden nimenomaan henkilökohtaiset yksilölliset motivaattorit ja merkityksen lähteet. Ja siinä sitä tekemistä sitten riittääkin. Mutta mä tällä hetkellä itse asiassa viimeistelen just diplomityötäni tästä merkityksen johtamisen teemasta. Ja siellä näitä tutkimustuloksia, jos vähän niin kuin pyrkii popularisoimaan, mä oon sieltä niin kuin kiteyttänyt oikeastaan 4 tämmöistä ohjetta esimiehille siihen niin kuin merkityksen johtamiseen liittyen, että oikeastaan tämmöinen 4 V:n sääntö, välitä, viesti, valtuuta ja viitoita väylä esimerkin kautta. Ja nämä on mun mielestä semmoiset aika niin kuin yleisiä, perustavanlaatuisia asioita siinä esimiestyössä, mutta nämä on semmoisia asioita, mitkä tutkimuksestakin nousee esiin, että millä keinoin sitä merkityksellisyyttä voidaan lisätä. Että välitä, ole inhimillinen, ole kiinnostunut, kiinnostu yksilöistä, johda yksilöitä. Sitten toisaalta viesti mahdollisimman paljon, kerro niitä vastauksia miksi-kysymyksiin. Ihmisten on silloin helpompi sitoutua asioihin. Valtuuta ja anna autonomiaa, vaikutusvaltaa. Ja sitten ehkä yksi niistä tärkeimmistä on se, että toimi itse esimerkkinä. Walk the talk -tyyppinen ajatus ja se esimerkkinä toiminen myös tämmöisen niin kuin eettisestä toiminnasta, vastuullisesta toiminnasta ja tämän tyyppisestä, niin se on hirveän tärkeä, jotta ihmiset haluaa sitoutua siihen tarinaan, mitä sä esimiehenä tai johtajana edustat. Näihin sanoihin toimi itse esimerkkinä on tänään hyvä lopettaa. Kiitos organisaatiopsykologi Jaakko Sahimaa, että olit vieraana Psykopodiaa -podcastissa. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit Psykopodiaa 7. jakson. Seuraava jakso ilmestyy parin viikon päästä. Lisätietoa saat pian seuraamalla Psykopodiaa Facebookissa ja Instagramissa. Tämän jakson show notesit, linkit ja muuta tietoa löydät osoitteesta psykopodiaa.fi. Jos pidit tästä Psykopodia-jaksosta, toivon, että kerrot siitä myös kavereillesi.
ja jätä arvio siinä palvelussa, missä tätä kuunteletkin. Se auttaa muitakin löytämään podcastin. Jakson äänituotti, leikkasi ja jakson kuvanotti Mikko Heiskala. Minä olen Nina Lyytinen. Kiitos, kun olit kuulolla.